No niin, nyt on uusi rinkka testikäytössä. Mä pakkasin sinne vajaa 10 kiloa tavaraa ja lähdin talsimaan Haunisten altaan parkkipaikalta Kullanvuoren polkua pitkin tonne laavulle, Kullanvuoren laavulle, joka on Raision ja Maskun, vai onko se Ruskon rajalla siellä lähellä samanimistä näkötornia. Mä en ole koskaan talvella tätä reittiä mennyt, enkä tähän suuntaan. Ja alkoi silleen vähän mutkitellen, että lähdin vahingossa kieltämään sitä Haunisten altaan polkua, ja kun mä huomasin sen, niin mä mietin hetken, että palaanko takaisin vai oikaisenko sieltä mettän poikki. Päätin ihan piruuttani oikeastaan mettän poikki katsoa, että pääseekö sieltä. No siellä oli tietysti puolimetrinen hanki ja karmeita ryteikköä, että siinä sitten meni jonkun aikaa ja vähän villasukat kastui ja niin tuli vähän kokeiltua, että miten hankalaa on mennä talvisessa ryteikkömetsässä rinkan kanssa. Tuli myös kokeiltua, että kuinka paljon tuo rinkka ottaa kiinni, kun menee puiden noksien ali. Ja sain kokemusta siitä, että kun polun yli on kaartunut oksa, joka on täynnä lunta, ja menet sen alta rinkan kanssa, niin se rinkka todennäköisesti varistaa ne kaikki lumet sun niskaan. Näin sitä kokemusta karttuu. Kaunis ilma on. Ja hyvin tässä pysyy lämpimänä. Mulla on kuoritakki ja villapaita ja siellä alla pari ohuempaa paitaa. 8-9 astetta pakkasta ja aluksi tuntui, että vähän viileä kun lähti kävelemään. Mutta nyt on jo ihan hiessä päin, kun on tuolla talsinut pitkin matkaa. Mä oon nyt tullut kohta 4 kilometriä ja tunnin kävely, ja tässä ajassa olisi varmaan jo perillä, jos olisin tullut tätä merkittyä polkua koko matkaa. Mutta nyt on varmaan vielä 3 kilsaa jäljellä tonne, kun tuli sen verran mutkaa tuossa äsken. Tää Kullanpolku on tällainen, joka menee osittain maatalousalueen läpi ja osittain ihan metsässä. Kaiken kaikkiaan tää on noin 13 kilometriä pitkä retkeilypolku täällä Raisiossa, mikä kuuluu tohon Kuhankuon retkeilyreitistöön ja on merkattu tällaisilla siihen kuuluvilla merkeillä. Mikäs täällä on ulkoillessa? Mulla on kahvitkin termarissa, mutta katsotaan, jos siellä laavulla on puita, niin mä kyllä keitän nokipannukahvit ja samalla kuivattelen vähän sukkia. Mutta jos ei siellä ole puita, niin kuin viimeksi ei ollut, kun mä siellä kävin, niin voi olla, että tyydyn termarikahviin. Mä tosiaan pakkasin tonne uuden teltan myöskin mukaan painoksi. Katsotaan, jos löytyy joku sopiva paikka, niin mä voisin koepystyttää sen. Ja sit mulla on hiukan vaihtovaatetta siellä mukana ja tietysti vettä ja vähän evästä ja sen sellaista. Kyllä sitä äkkiä saa aika täyden näköiseksi ton rinkan. Tää ei ole mikään semmonen kovin iso vaellusrinkka, että muutaman päivän retken tällä pystyisi tekemään, mutta ei mitään pitkiä vaelluksia. Makuupussin on myöskin tilannut, että jos yön yli retkelle tässä on lähdössä, niin on vähän varusteita ja jotain muuta pientä risukeitintä ja sen sellaista. Toihan on sellainen, että jos rupeaa kunnolla retkeilemään, niin siihen saa loputtomasti uppoamaan kaiken maailman tarvikkeisiin rahaa ja niiden kanssa voi hivistellä loputtomasti. Se on sellainen asia, mistä mulla on vähän ristiriita. Kun mulle tää vaellusharrastus on niinku irtiotto tuommoista kulutusyhteiskunnasta, niin sitten musta on jotenkin hämmentävää huomata, että tähänkin liittyy monenlaista sellaista
varustehankintaa. Ja mä oon päättänyt, että ensinnäkin mä pärjään aika edullisilla tavaroilla. Ostan kyllä uutena, jos löydän hyvän tarjouksen, mutta yritän niin optimoida hinta-laatuisuudetta. Ja olla ostamatta mitään turhaa. Ja sitten toiseksi, mä en lähde näin videoilla selittämään, että minkä merkkisiä ja mallisia rinkkoja ja härpäkkeitä mulla on. Et mä en lähde niihin kisoihin mukaan. Että ne, jotka on siitä innostuneita, niin esitelköön varusteitaan sillä mielellä. Pieni juomatauko tässä tämän pömpelin portaalla. Nyt alkaa olla jäähiilettä tässä vesipullossa, mikä on ollut tuossa kädessä jo jonkun aikaa. Sen verran on kylmä. Tuolta tulin tosiaan ja seuraavaksi mennään tuohon metikköön taas vaihteeksi. Mutta toi varustejuttu on tosiaan ristiriitainen. Hyvähän se on tietää, että minkälaiset materiaalit on hyviä ja minkälaiset merkit on luotettavia ja näin. Että me ihan siihenkään lähde, että niin kuin joku sanoi jossain videossa, että samoilla vaatteillahan sitä voi kylillä kulkea kuin mettässä. No se varmaan riippuu vähän millä kylillä. Mutta voihan sitä periaatteessa lähteä ihan farkuissakin tänne, eikä sitä mikään estä. Kunhan nyt vähän kokeilen. Nytkin mulla on toi vesipullo roikkumassa tuolla rinkassa tulee irtonaisena. Ihan sen takia kokeilen, että kuinka paljon se nyt heiluu siinä, että häiritteekö se tätä kantamista niin paljon, että se ei kannata siinä pitää. Kun siitä sen saa nopeammin kuin se, jos mä pakkaan sen johonkin tänne syvälle. Mutta tässä huomaa just tämmösiä pikkujuttuja. Tässä olisi hyvä olla joku lenksu tässä näissä nauhoissa se edessä, mihin saisi sen tuon vesipullo sitten kätevästi, että sitä voisi matkalla hörppiä niin, ettei tarvitsisi joko pitää kädessä tai sitten tuolla takana. Täällä on joku raato. Mitäköhän tässä on tapahtunut? Jaa. Onko täällä niinku joku hirviporukka käynyt jonkun hirven kaatavassa ja jäänyt jotakin? Vai mitä täällä on tapahtunut? Lähdin pikkasen väärään kohtaan, kun en nähnyt polkumerkkejä. Ja täällä on ihan mahdoton umpihanges käydä. Mä oon mennyt 100 metriä tämmöisessä polveen myöten upottavassa hangessa. Koittanut katsoa paperikartasta ja samalla tuossa puhelimessa, että missä se reitin kuuluisi mennä. GPS:n mukaan mä olin reitillä, mutta se reitti menee 50 metriä taas sivumpana, johon mä nyt onneksi olen just tulossa. Näillä keleillä ei kauheasti varane eksyä reitiltä. Jälleen yksi päivän opetuksista. Polulla taas. Jännä toi raato kyllä. Siis vaikea uskoa, että susilauma olisi eksynyt näin lähelle asutusta. Tuossa vähän pohjoisempana kyllä susia on. Ja jotain jälkeä tuo meni, mutta mä luulen, että oli koira ja jäniksen ja muiden jälkiä. Se oli tommosen metsäautotien päässä se raato, että joku oli varmaan kipannut siihen. Tai hakenut siitä lihoja. Olipa reissu. Viimeiset puoli kilometriä oli taas tuommoista puolimetristä umpihankea. Siellä meni kartan mukaan polku ja oli siellä joku kulkenutkin
jalanjälkiä oli jossakin, mutta niidenkin päälle oli tullut aika paljon lunta, että ne välillä hävisi sieltä. Ja mä löysin ne taas uudestaan. Ja kyllä tää urheilusta käy. Aika runollista tää on, että tietä käyvä tiena vanki, vapaa on vain umpihanki. Nyt mä tiedän millaista se vapaus on. Kunhan hengitys tasaantuu, niin kyllä mä tähän jään pitään kunnon tauon. Tossa on muutama puukalikka. Jos raskis niitä käyttää. Täällä on lisää joo. Niin ei tarvii ihan viimeisiä puita viedä, että saa tulet. Vähän on märkiä puita, mutta kyllä niillä tulet sai aikaiseksi sen verran, että kahvit sai keitettyä ja vähän koitan kuivatella näitä sukkia ja hanskoja. Oli hyvä veto ottaa vaihtosukat mukaan. Laitoin villasukat alimmaiseksi ja tennissukat päälle ja siinä kuivattelin myös hetken näitä kenkiä siinä tässä lämmössä. Nyt rupeaa pikkuhiljaa taas lämpiä jalat. Tuolla on myös polttopuuvaja, mutta siellä ei ole polttopuita tietenkään. Tuolla vähän matkan päässä. Voisi joskus tehdä hyvän tekeväisyyttä ja tuoda sinne pussillisen polttopuita, kun on itse kerran käyttänyt näitä täällä. Olisi se kiva, että satunnainen kulkija saisi tehdä tulet jatkossakin. Mä en nyt laita tätä ihan niin hyvin kuin mä laittaisin, jos mä yöpysin tässä. Kunhan kokeilen, että miten tän saa pystyyn ja tulee vähän rutiinia. Ei ole helpoin mahdollinen laittaa tämmöiseen pehmeeseen lumihankkeen. Täytyisi varmaan kiinnittää johonkin puihin tai olla paremmat vaarnat. Mutta en ole ajatellut nyt ensi töikseni yöpyä tällaisella kelillä, vaan säästän sen tonne kevääseen tai kesään. Mutta tää on hyvä tämmönen kuiva pakkaskeli, niin testata telttaa, niin
Se ei tule sillä tavalla kuraseksi kuin tuossa keväämällä, jos lähtisin silloin. No niin. Nyt on teltta pystyssä. Katsotaan, miltä täällä näyttää sisällä. Hyvin tänne mahtuu. Tää on tämmönen 1,5 hengen teltta. 2 henkeä ilman varusteita tai 1 varusteiden kanssa. No niin, nyt ollaan onnellisesti paluumatkalla. Aikaa meni vähän enemmän kuin ajattelin, mutta tämä tarinan opetus on ennen kaikkea se, että jos luntaa puoli metriä, niin pysy merkityllä reiteillä. Mä olisin tästä päässyt tätä merkittyä reittiä tonne näkötornille ja sieltä alas laavulle ehkä 10 minuutissa. Mulla meni varmaan puoli tuntia, kun mä hiessäpäin rämmin tosta pusikon poikki. Voi olla, että meni enemmänkin, en laskenut ihan tarkkaan. Minä kiitän huomiosta ja palaillaan taas.